siitä. Tervetuloa tutustumaan Takon kartonkitehtaaseen Tampereen ytimessä. Tehtaan katolta avautuu ainutlaatuinen näkymä Tampereen ydinkeskustaan. Vanhat ja uudet maamerkit näyttäytyvät uudesta kulmasta. Takon tiilinen julkisivu on suojelukohde, jota vaalitaan hellästi. Sisällä tehtaassa kaksi kartonkikonetta ahmii vuosittain yli 700 000 kuutiota suomalaista puuta. Kartonkia syntyy muun muassa kuusi- ja koivusellusta. Tehtaan sisäilma on trooppisen kuuma ja kostea, koska kartonkia valmistetaan puristamalla vesi pois sellusta. Kartongin syntyä vahditaan silmä kovana monenlaisista monitoreista. Yhteen rullaan kiertyy kaikkiaan 15 kilometriä laatutavaraa. Rullat eivät juurikaan lepää tehtaalla, vaan rekat kuljettavat ne oitisvarastoon Tampereen Viinikkaan. Sieltä rullat matkaavat maailmalle. Kierroksemme päättyy samaan paikkaan kuin mistä aloitimme, eli kahden miehen korkuisten takoteräskirjainten hellään huomaan.